Talle. Alku räjähdys ja siit synty monsteri. MC, jota fätipä saettiin niinku maski. Halkasen sun jumala, niinku Rama Krishna. Tää planeetta yks vittumainen paine kahvila. Esti Luciferi aanisen vallan kumouksen. Mielisairat mentalistit sendit tappu uhkauksen. URL jälki, Langley Virginia. Toi ei ollut tehokeino vaan mun todellisuutta. Mitä horrorcore nörtit ei edes kelaa. Tapahtuu massiivisella skaalalla joka paikas, joten kakistan. En tiedä jeesaksen mitään. Kelaan sen niin, et toisin pelle, jos se teki sitä. Opi koodi, kun rosvojen kanssa kasvetti. Jalosta sit hyvät puolet, niin kuin alkimisti. Patologista aines, kartsoli ja eduskunnas. Kuka tuomitsee kenet? Kuka täällä on hurskas? Leipäjono, audioaktiivista ravinto. Se kasva risti paines niinku tilastoon. Laillisesti doopattu köyhä, koditon. Täs vittu kodos, käyty puoli kolikon. Leipäjono, audioaktiivista. Muillekin kuin retkuille pukkaisanktioita. Rujoustin rakenteellista, et sit ollaan